No moro moro. Soittelin vaan, et jos ois tullut kyytiä vailla tästä näin ajossa ja jotenkin vähän yksinäistä, kun taksitolppa on hiljaisena. Ei niiden vuoks oo nää vanteet bilteemasta, koska vaik jono ois pitkä manskulle. Mä varaan aina mukavimman penkin sulle. En karta työtä enkä lepo kaipaa, sul on hirveä stamina. No ai jaa, kuitenkin sun muotosi saavuttainutuksiin. Muista, että voit aina luottaa kuskiin. Mut missä oot Helsingin yössä? Sua varten on mieli ja ruumis työssä. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehdin. Mut missä oot Helsingin yössä? Sua varten on mieli ja ruumis työssä. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehdin. Sä oot ladylike, ihmeellinen pärjäät. Viettämässä varmaan jotain syntymäpäivää. Mun sydämeni roihu polttaa reijän otsoniin. Tän täytyy olla jotain superstitionia. Kun sä aina vaan kierrät Eurooppaa, ikävän kylmyys hiertää mun koko kroppaa. Oisitko vaihdekepi aina verellään, niin sun täs pitää treenaa hapenottokykyäni. Mut missä oot Helsingin yössä? Sua varten on mieli ja ruumis työssä. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehdin. Mut missä oot Helsingin yössä? Sua varten on mieli ja ruumis työssä. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehdin. Siis hei, sorry. Mä tajusin just, että munhan pitää mennä ruokiin lampaat. Koska olihan mulla lampaita, kun olen mä pieni. Mut missä oot Helsingin yössä? Sua varten on mieli ja ruumis työssä. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehdin. Mut missä oot Helsingin yössä? Sua varten on mieli ja ruumis työssä. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehdin. Joo, baby, anna koko maan kuulla. Jos ei mun tarvi enää nukua paljalla puulla. Auton avaimetkin on jäänyt multa kotiin. Milloin saan kantaa kultaa kotiin? Joo, baby, anna koko maan kuulla. Jos ei mun tarvi enää nukua paljalla puulla. Auton avaimetkin on jäänyt multa kotiin. Milloin saan kantaa kultaa kotiin? Missä sä oot? Mieli ja ruumis. Alati sua etsin, saisit miehen rehdin. Kuulutan sua taksimiehen ammattilaislehden. Joo, se on etsintäkuulutus. Numero löytyy ohesta. Ja loput kirjeessä.